No niin, tervetuloa Helsingin Supercrossiin ja mahtavaa, että olette saapunut paikalle. Meille tulee kova show tänään ja kova meininki. Täällä on kovaa aikaa ja taistoa käyty ja tullaan näkemään hurjia suorituksia kisoissa. Meikäläinen päästään heti alkuun vähän toteuttaa suurta unelmaa, eli pääsee ottaa Supercross-startit. Sen jälkeen Monsterit ottaa mulle mikin ja vaikka lippiksen päähän. Ja sitten kun tää homma on hoidettu alta pois, niin päästään oikein kuljettajan asialle, eli lähdetään esittelemään vähän, ketä täällä tänään ottaa mittaa toisistaan. Kansakunta Suomi. Tämän illan avajaisissa edustaa kilpailija numero 1 Marko Kovalainen. Numero 277 Toni Eriksson. Siinähän ne on Suomen mestarit vierekkäin. Ja Savonlahda maailman motocrossille numero 67 Santtu Teonen! Kärkikolmikolla on palkintorahan luva, lisäksi luvassa tietysti pokaalia, sitten on Gerberin monitoimihiekkaa ja Skullcandyn hienot kuulokkeet. Sen jälkeen päivän toinen kuljettaja, second place tonight, Rasmus Sjöberg. Ja pienet. Ilta on mennyt hyvin tähän saakka, mutta palkintoja kun rupeaa vähän jakamaan. Voitte pojat aloittaa vaihtamalla pokaaleja. Eli täällä on tällaiset pokaalit alkoot, kun musiikki loppuu, niin siinä vaiheessa voidaan se pokaali, joka jää käteen. Ja tosiaan Skullcandit kaavalla ja sen lisäksi löytyy sitten pokaalia. Ja sitten illan voittaja kotiyleisön edessä
Helsingin moottorikerho, Oni Eriksson! Eipä suudella sieltä yleensä, kyllä se on enemmän tuollainen motocrossi taustan, että se on enduro-harrastus, se motocrossi on se päähomma. Ja jotain sinne päin. Hei, kysytään poikien vähän tunnelmia. Ludde.